Mä olen Lahtisen Jari ja täällä viljellään vaimoni Marikan kanssa Pöytyällä. Tää on tämmönen sikatila ja sitten meillä on kasvinviljelyä. Haettiin hyvä satosta lajiketta, mille on sitten hyvä laatu myöskin viljalla. Ja me käytetään tätä osin rehukseen, jos saadaan oikein hyvää laatua ja on hinta kohdalla, niin sitten myydään leipäviljaksi. Tää pelto, niin kun viime syksynä oli se syyskuu oli aika märkä, niin tää on kynnetty ihan silloin syyskuun lopulla, lokakuun alussa ja sitten siihen kylvö. Ja syksyllä ei käytetty apulantaa, että tässä oli siellä lietelantaa oli jonkun verran ennen kyntöä ja sitten ilman apulantaa kylvö. Ja se kylvö jäi tosi myöhäiseksi, se oli se viimeinen poutainen päivä silloin lokakuun 4. päivä, kun tää on kylvetty. Ja sitten keväällä tähän on levitetty aikaisin apulantaa jo pieni määrä ja sitten vetoletkulla levitetty sianlietettä ja sitten tätä on aika voimakkaasti lyhennetty. Tää on 3 kertaa lyhennetty ja ihan hyvin se on onnistunut, että vehnä on pystyssä. Se tässä oli, että kun täällä ei ollut lunta oli erittäin vähän, niin tässä oli keväällä jonkun verran pakkasvaurioita, mutta näyttää siltä, että Emerikki on ihan hyvin sen paikannut, kyllä hyvin versonut, mutta se nyt aiheuttaa sen, että puintiin nyt vieläkään ei ole kauhean kovaa kiirettä, että vaikka pääsato alkaa olla valmista, niin kyllä tässä nyt vielä varmaan on puintikosteutta aika paljon. No kyllä se tässä varmaan sit, kun saadaan nuo rukit tuosta pois niin alta, niin todennäköisesti sen jälkeen näitä ruvetaan puimaan, niin varmaan loppuviikolla tällä viikolla varmaan puidaan. Tänä vuonna ei varmaan ihan huippusatoa syysvehnästä saavuteta, mutta eiköhän siitä semmoinen 6 plussa sato saada. Ihan vaikuttaa siitä, että jatkoon se varmasti menee vielä viljelyyn.